valmiiksi, kartta laitettu valmiiksi. Siinä on myös tiedettävä, mikä bussi lähtee Porvooseen ja mikä bussi jää Helsinkiin pyörimään, niin että laitamme oikeat materiaalit autoihin. Kävelyretkiläiset niin tarvitsee headsetit. Niin me on katsottava, että headsetit toimii, ettei me laiteta bussi täyteen headseteja, missä on kaikista patterit loppu. Et niin kuin hyvin tämmöistä niin kuin sinänsä pikkutarkkaa hommaa, koska kun se tulee, sanotaan isolta laivalta 800 henkeä, aika 600 henkeä, aika äkkiä, noin tunnissa ulos, niin se on sit tosi hirveä tilanne alkaa siinä korjaamaan, jos ei ole aikaisemmin tarkastanut headsetteja tai muuta, kun sulla on se bussi täynnä jo niitä ihmisiä. Se ei ole assistantille kivaa, se ei ole supervisorille kivaa ja se ei myöskään ole todellakaan sille asiakkaalle kiva. Et se on just tärkeää, että ollaan niin kun, meidän työ on niin kun olla tavallaan askel edellä koko ajan. Kun asiakas tulee, niin mikään asia ei pitäisi mennä sitten enää vinoon. Ja mitä oli tuossa äsken sanomassa juuri, että se on ehkä heidän ensimmäinen kerta, kun he tulevat. Me ollaan laitettu bussit siihen eteen, oppaat on tulleet siihen ja meidän henkilökunta on siinä, assistantit on valmiina myös. Niin kun se asiakas astuu ulos siitä laivasta, niin mehän kaikki ollaan se, mitä ne ensimmäisenä näkee. Ja se on se tärkeä, että me annetaan se ensikuva jo Helsinkiin tulemisesta niin siinä satamassa. Jos se on iloinen, puhdas, asiallisesti kaikki pukeutuneet, oppaiden vaatteet, assistantilla Nextravilla on mustavalkoiset satamavaatteet assistanteille ja minulle, niin se ja hymyillään. Vaikka sataisi vettä kaatamalla ja me oltaisiin uitettu joku koirat, me ollaan nimittäin oltu välillä niin, että mun housut tuntui joskus, että muutaman kerran viime kesänä siltä, että ihan kun mä olisin ne pesukoneesta niin kuin suoraan ottanut pois jalasta sitten sen jälkeen, kun mä olin saanut ne bussit lähtemään. Et tosiaan siellä tapahtuu mitä vaan. Välillä on niin kuuma, että tuntuu, että pyörtyy joku, kun aurinko paistaa. Mutta aina me ollaan kuitenkin iloisina vastaanottamassa niitä asiakkaita, koska se on heille se kokemus. He ovat maksaneet ison rahan siitä risteilystä. Sen päälle he ovat maksaneet ison rahan niistä retkistä. Ja tästä kun puhutaan, että maksaneet ison rahan retkistä, niin siinä ei todellakaan ole sitten se, että me velotamme heiltä niin valtavaa, vaan se on oikeastaan se cashing point näille varustamoille, missä ne sen rahan tekevät. Eli varustamot hinnoittelee sitten meidän antamat retkihinnat niin aivan oman kaavansa mukaisesti, mikä on huomattavan korkea.